Heippa tirallaa! Hyvää huomenta voisi sanoa, koska kellohan on 9.33 lauantai-aamuna. Ja tänään on luvassa tosi lämmin päivä, mutta ennen kuin lähdetään pihalle, tai vaikka katsoisit tätä pihalla, tai jos katsot tätä jälkeenpäin, niin pikkasen improilua on vuorossa. Nimittäin tänään me tehdään improvisaatioteatteria, ja me ollaan impro-ryhmä. Impro-parroilua mä meinasin sanoa. Välillä ajattelee aamulla vähän kielijumissa. Mutta se ei haittaa, nimittäin kohta me pistetään naama lämpimäksi ja aivot lämpimäksi ja mielikuvitus lämpimäksi. Ja sitä varten mä tarvitsen mun ystäviä tänne. Mun nimi on Ulla, mutta mulla on täällä kaveri Outi. Outi! Ei vaan kaikille. Ihanaa kesäpäivää. Ai että. Sitten meillä on myös kolmas kaveri, nimittäin Johanna. Moikka! Hei, mahtavaa, kun olette tullut tänne starttailemaan kesäpäivää. Käydään oikein kaikkia kesäaiheita ja nautitaan tästä. Joo, ja tätä varten me ollaan itse asiassa saatukin sieltä jo sekä Facebookin puolella, että sitten tuolla muissa somekanavissa, Instagramissa ja muualla tulee näköjään koko ajan viestiä. Erilaisia sanoja siellä on Sami pistänyt jo pitkät pätkät viestejä ja kaikkia muita. Niin kirjoittakaa hei semmoisia asioita sinne chattikenttään tai muilla keinoilla. Esimerkiksi ihan mitä vaan sanoja, jotain sanoja, mitkä tuntuu kivalta. Mun mielestä esimerkiksi raparperi on aika kiva sana. Sitten voi laittaa nimen tarinalle. Minkä nimisen tarinan olisi aina halunnut kuulla. Sitten jotain kesäisiä tekemisiä, mitä ikinä nyt voi ollakaan. Ja sitten joku yksi asia, mikä voisi olla kehun aihe. Eli mistä voisi kehua jotakin. Eiks niin? Tämmöisiä. Näitä voi kirjoitella sinne nyt. Ja siellä näköjään tuleekin jo. Mutta sitä ennen kuin me päästään tekemään tämä meidän improvisaatioesitys, mikä tarkoittaa sitä, että me tehdään teille teatteriesitys, mikä me keksitään ihan tässä ja nyt, niin me tarvitsee pikkasen lämmitellä. Vähän niin kuin ennen urheilusuoritusta pitää lämmitellä. Joten Outi, mitä me tehtiin eka? Mulla on tämmöinen idea. Kesällä on aivan ihana puhaltaa saippua kuplia. Ja kuplat sopii, kun ne on palloja, niin tähän meidän impropalloteemaan niin tehdään nyt ensin piirrekäsillä mielikuvituskulho. Se voi olla minkä muotoinen tahansa. Mulla on tämmöinen suuri malja. Sitten otetaan täältä mielikuvitustiskiainetta. Mulla on tämmöistä vaaleanpunaista tiskiainetta. Ja laita sitä muutama tippa. Tip, tip, tip. Ja sitten laitetaan vielä kastelukannulla vettä päälle. Ja sekoita. Ja toiseen suuntaan sekoitetaan. Ja voit kurkata sinne kulhoon, miltä siellä näyttää. Onko se hyvin saippuaista. Ja sitten otetaan täältä tämmöinen keppi, jonka päässä on ympyrä. Eli saippuakuplien puhallusväline. Laitetaan se sinne meidän vatiin. Ja sitten ala puhaltaa. Ja sieltä tulee semmoisia erikokoisia, mielettömiä sateenkaaren värisiä saippuapalloja. Voit itse keksiä, minkä värisiä palloja sulta tulee. Minkä värisiä palloja Ullalla on? Mulla on tämmöisiä sinisiä. Ne on ihan pelkästään sinisiä. Wow. Entäs Johanna? Voi kukan keltaisia. Entäs siellä kotikatsomossa? Huuda, mä lasken 3. Minkä värisiä palloja teillä on? 1, 2, 3. Ainakin oli liiloja palloja ja sitten oli hopeisia palloja. Ja sitten siellä oli kultainen pallo. Kultainen pallo. Sateenkaarin värit oli. Ja lumilla oli ihan musta pallo. Oho. Ja sitten kastetaan uudestaan ja puhalletaan. Ja nyt se voi olla ihan minkälainen tahansa se pallo. Kokeillaanpa millaisia
muotoja sieltä syntyy. No niin, puhalletaan. Mä haluan tehdä mikkihiiren muotoisen. Mulla tuli merirosvolaiva. Ja nyt taas mä lasken 3 ja 3. huuda, minkä muotoinen pallo sulle tuli. 1, 2, 3. Wow. Mä kuulin Ninjago-muotoinen pallo. Ninjago-muotoinen pallo oli tullut sieltä. Ihan mahtavaa. Ja sitten oli tullut tämmöinen papukaijan muotoinen pallo. Ja ilmeisesti Elsalla oli tullut semmoinen Maija Mehiläisen muotoinen pallo. Oho! Mahtavaa. Nyt voi laittaa sen saippua kuplavadi varovasti sivuun ja vähän vielä poskia hieroa. Nyt on tehty palloja. Mitäs sitten seuraavaksi meidän lämmittelyssä on vuorossa? Onko se Johannan? Juu, hei, voisimmekin treenata tätä tällaista toimintaa, mitä kesällä saadaan tehdä. Esimerkiksi tärkeä osa kesää on jäätelön syönti. Sieltä otatte töttörön käteen. Ja sitten, mitenkäs sitä, okei, nyt on niin kuuma, että se alkaa jo valua teidän käsille, eli ei muuta kuin töttörön vinhaa nuolemista. Isokin, noin. Ja meinaa valua. Noin. Ja loputkin voitte herkutella. No sitten tietysti pitää juoda paljon vettä. Hörpätäänpä sieltä, sillä on isot kulaukset. Noin. Juomapullo mukana. No sitten tehdäänpä semmonen naamajumppa silleen, että no onpa hellettä sillä oikein. Pyyhitään hikeä siitä ja Ja Suomen kesään tietysti kuuluu sellainen itikka. Flamenco tarkoittaa sitä, että siinä sitten aina taputetaan itikoita sieltä, täältä, päästä, nenästä, olkapäältä, toiselta olkapäältä, kaulasta, toiset, noin, hop, hop, pää, hup, hup, hups. Ja sitten vaan ihan muuten vaan. Noin, ja pyöräytetään vielä hartioita, vaikka ajatellaan, että uita selkäuintia, niin sellaiset 2 käden selkäuintimalli, näin, ja vielä perhosta. Tää on muuten vaikea tää perhonen. Kyllä, noin juuri. Niin nyt olemme valmis kesäpäivän seikkailuihin ja nyt tähän impraan. Yksi asia puuttuu. Yhtä asiaa me ei ole vielä lämmitelty. Ja tämä on yksi tärkeä juttu, mikä pitää tehdä. Eli nyt siellä kotona on valmiina äiti, iskä, mun muukki, pappa, kuka vaan kaveri, kuka katsoo ja kaikki siellä, niin nyt kaikki mukaan tähän. Ja sillä välin muuten voitte naputella sinne, että ketä kaikki nimiä siellä on itse asiassa katsomassa. Kirjoittakaapa sinne chattikenttään tai mihin laitattekaan viestiä, niin kuka siellä katsoo. Mutta nyt se viimeinen lämpäys. Aivojen lämpäys. Okei, nyt onkin vaikea. Nyt mä sanon aina jonkun sanan, ja sit sun pitää lämmittää sun aivot niin, että ensimmäinen sana, mikä sulla tulee siitä mun sanasta mieleen, niin huuda se ääneen. Kokeillaan. Mä näytetään ensiksi Johannalla ja Outilla. Johanna ja Outi, ootteko te valmiina? Noniin. Ja nyt mun sana on lintu. Mikä? Lentää! Hyvä! Noniin. Nyt sit siellä kotona myöskin. Nyt kun mä sanon jonkun sanan, niin ensimmäinen asia, mikä siitä tulee mieleen, niin huutakaa se kova ääneen. Okei? Okay? Eli heti perään, kun mä oon sanonut sanan, mä sanon nyt, ja sit huudatte sen sanan. Noniin. Satuhahmo. Nyt! Okei, lumikki tuli jollakin. Aika hyvä. Kokeillaan uusi. Sitten kokeillaan, huutakaa Johanna Outi, teki mukana, tai sanokaa te, karvainen eläin. Nyt! Karhu. Pyrri! Ei kun mikä murri! Sitten suosikki TV-sarjahahmo. NYT. Nyt! Spider-Man! Salama zebra. Anna vähän hitaalla pää, mutta se on hyvä, että se lämpee. Ja mä kuulin Ninjago, sitten mä kuulin Pokemon,
Sitten mä kuulin Pieru. Kuka huusi Pieru? Ei se ole mikään TV-sarjahahmo. Vai onko se muuten joku TV-sarjahahmo? En ole ihan varma. Jos ei ole, niin semmoinen pitää heti tehdä. Näin just, viimeinen vielä, ja sen jälkeen me ollaan valmiita. Ja sana on, mitä tulee mieleen sanasta kesä? Nyt! Lämmin. Ihana, lämmin, ainakin mulla tulee mieleen lämmin. Ja uiminen. Uiminen tulee myös mieleen. No mut hei, homman nimi on se, että me ollaan ihan valmiita. Terkkuja sinne muuten Bellalle, Noalle, Lennille, Paavolle, Hennalle, Jaakolle, Papalle ja Emmille. Ja sit siellä on, mitä siellä on, Laura, Sami, Joona, Jesse. Ainakin ne olette katsomassa. Terveisiä sinne vaan. Terkkuja. Nyt pistetään homma käyntiin. Nimittäin meillähän on tulossa, eikö meillä ole tulossa vähän niin kuin tarinointia? Kyllä. Eli seuraavaksi me ollaan pyydetty siellä tarinalle nimiä ja täältä katsotaan, mitä meille on tullut, erilaisia ehdotuksia. Täällä on tämmöinen tosi hauska kuin Murri Markkanen. Eli meidän tämän päivän tarinamme nimi on Murri Markkanen. Tämä peli menee silleen, että me tässä aina lause kerrallaan keksitään tätä tarinaa vuorotellen ja katsotaanpa, mitä Murri Markkaselle tapahtuu. Ja hyvä. Ja nyt kun sä oot siellä kotona, niin ota oikein hyvä kuunteluasento. Ja nyt me lähdetään kertomaan. Mä voin vaikka aloittaa tämän tarinan. Okei? Okay? Ja niin kuin kaikki tarinat, niin tämä tarina lähtee, tiedätte kyllä millä sanoilla, se lähtee näillä sanoilla. Olipa kerran eräässä punaisessa tuvassa Suomen maassa Murri Markkanen. Murri Markkasen lempipuuhaa oli lukea kirjoja ja leikata niistä kuvia omaan leikekirjaansa. Murri Markkanen haaveili matkailusta ja niinpä hän saksi ihania erilaisia kuvia ympäri koko maailmaa. Mutta eräänä päivänä Murri Markkasen puhelin soi. Halo? Täällä Murri Markkanen puhelimessa. Kukas siellä toimittaa asiaa? Päivää vaan täällä mielikuvitusmatkailun edistämispäällikkö. Olemme valinneet juuri sinut Murri Markkanen, mielikuvitusmatkailujohtajaksi. Murri Markkanen tästä hämmentyi ja ilostui samanaikaisesti. Minäkö pääsen ihan johtajaksi? Minulla on kyllä hirveästi kokemusta mielikuvitusmatkailusta. Saman tien Murri Markkanen pakkasi tavaransa ja alkoi suunnistaa kohti toimipaikkaa, eli mielikuvitusmatkailutoimisto keskittymää. Mielikuvitusmatkailutoimisto keskittymän työpöydällä, joka siis sijaitsi tuossa, oli ilmoitus. Murri kääntyi katsomaan ilmoitusta. Jätä tähän kaikki runsaslukuiset ideasi mielikuvitusmatkailun edistämiseksi. Ja niinhän Murri Markkanen teki. Hän otti taikatussinsa ja kirjoitti sinne kaikki unelmakohteensa. Otetaan tämä nopeutettuna. Siihen tuli 100 017 ehdotusta. Tästä Pomo mielikuvitusmatkailutoimistokeskuksesta tuli sanomaan Murrille, että olet tehnyt niin hyvää työtä, että yllätys seuraa. Ja Murri sai käsiinsä taikasateen varjon, jolla pystyi lentämään oikeasti. Murri Markkasella koitti lokoisat, aivan ihanat ajat. Hän jatkoi leikekirjan pitämistä, mutta silloin tällöin se lenteli sinne, minne sitä huvitti suitsait sukkelaan. Sen pituinen se. Mitä tästä opittiin? Musta me opittiin tästä tarinasta se, että aina kannattaa mielikuvitusmatkailla, eikö niin? Kyllä. Eli silloin, jos tuntuu, että on vähän huono päivä tai jotenkin
elämä on tylsää, niin kaivaa sieltä sen mielikuvitusmatkailulistan. Sen voi jokainen kirjoittaa, kuulkaas, ihan kotona. Ja sieltä valitsee suosikkikohteen ja laittaa silmät kiinni ja ups, yhtäkkiä saattaakin olla vaikka Pokemonien maailmassa tai missä vaan. Mäpä kokeilen lentää hetkeksi pois. Kattokaa, ota mä kuvittelen, mihin mä menen. Ups! Mihin sä menit? Mihin Ulla meni? Herra jestas, Ulla katos. Se toimii ihan oikeesti. Johonkin lämpimään kivaan paikkaan. Tietysti Suomihan on nyt lämmin ja kiva paikka. Kyllä. Nyt mä koitan tätä samaa. Minnes mä lentäsin? Ups. Oho, sinne tupsahti Outikin. Hei, tarvitsisimme tosiaan sellaisen aiheen, että millä yleensä ottaen saattaa kehuskella. Jotkuhan kehuu sitä, että meidän äiti on vahvempi kuin teidän äiti, ja siinä sitten muskeleita vertaillaan lihaksia. Ja nyt me perustamme semmoisen oikein kehukerhon. Ja tässä kehuskellaan uimistaidoilla. Uimistaidothan on tosi tärkeät. Ja saankin tänne 2 kelpo-uimaria, jotka kertovat omasta uimahistoriastaan ja omista uimataidoistaan. Päivää! Minä tulin tänne sanomaan, että vaikka ette uskoisi, niin minä olen tosi hyvä uimari. Minä uin selkäuintia ainakin minuutin putkeen. Jaa, kyllä se minuutti tuntuu aika vähältä, kun tämä pöllö lähtee kroolaamaan, niin siivet vaan vipattaa ja kyllä se ainakin 5 minuuttia krooliuintia, joka on todella raskasta, niin menee. Pakko myöntää, että hieno saavutus, mutta nyt kun mainitsit, niin minä uin myös pää edellä pohjaa kohti aivan koko mitaltani, eli 3 metriä helposti. No, sehän on hieno saavutus kyllä, ja noin pitkällä kaulalla se varmasti onnistuu, mutta minäpä osaan myös tällaista varvasuintia, joka tarkoittaa sitä, että minä laitan varpaat veteen ja sitten minä liidän veden pintaa pitkin niin, että vain varpaat koskevat veteen. Tällä tavalla. Sepä vasta onkin hyvä temppu, mutta minä pakko vielä vähän pistää lisää. Nimittäin minä uin käsijalka-kaula-uintia 100 kilometriä, jos toisessa päässä on savannin mehukkainta heinää. Niin sinulla tosiaan on. Sehän on hienosti, kun sinä voit uida sillä tavalla käsipohjaa ja kaulapohjaa ja kaikenlaista muuta. Kyllä, mutta... Kuak. Tervepä kaverit, kuuli oikein kauas, että täällä uimataidoilla kehutaan. Kyllä. Pistäpä siinä joku vielä oikein semmonen niin kuin meriitti, eli semmoinen ansioitunut uimakokemus. Minä sanoisin, että minä voisin toimia ikään kuin tuomarina. Otan tämän oikeuden itselleni, koska minun mukaani, minun on nimetty uimalaji sammakko. Joten pistäkääpä sieltä tulemaan nyt teidän hienot uintisaavutukset ja sitten tehdään ratkaisu tähän teidän vääntöön. No, minun täytyy kyllä sanoa, että toi sammakko, että se on sinun mukaan nimetty, niin se on kyllä jo mieletön saavutus. Se on kyllä todella kunnioitettava. Minä en ole koskaan kuullut, että kukaan muu uisi pöllöä kuin minä. Eikä minä ole koskaan kuullut, että kukaan muu uusi kirahvia kuin minä, mutta minäpä haastan kaikki tänä kesänä uimaan kirahvia. No juuri näin. Tämän kesän... Meillä on myös pöllöä.
Kyllä, ei pöllömpi idea sekään. Eli tämän kesän suosikki uintityylit ovat vanhan kunnon kissan, koiran, kroolin, selkäperhosen ohella kirahvi, jossa kurkotellaan näin päätä korkealle vedenpinnan yläpuolelle ja pidetään kaikki 4 jalkaa maassa taikka kädet. Ja toinen on pöllöä. Siinä voi huhuilla saman tien ja oikein leijuskella. No. Joo, ja pyörittää päätä ympäri samalla kun ui, että vedenpohja, taivas. Sehän onkin hauskaa. Ei vitsi, kiva, tästä tuli tasapeli. Hei, kuulkaa kaverit, minulla on yksi ilmoitusasia, mutta te voitte vaikka lähteä jo harjoittelemaan reeniä sillä väliin, kun minä kerron yhden salaisuuden, minkä minä kuulin. Quack, quack. Quack vaan. Nimittäin minulla on semmoinen olo, että kun uimakisat on hoidettu, niin minusta olisi kiva kuulla musiikkia. Ja se olisi aivan mahtavaa. Minä olen semmoinen musamies. Minä tykkään esimerkiksi boom, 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 boom biisistä. Niin, niin minä kutsun minun ystäväni. Hän on musiikkitaiteilija. Hänen nimensä on Johanna. Ja hän soittaa minun lempisoitintani. Näytäpä Johanna minun lempisoitin. Trumpettihan se onpi siinä. Onko se Johanna? Trumpetti. Kukas tietää tämän soittimen nimen? Eikö se ole? Voi tätä trumpettinakin käyttää. Ja tätä voi käyttää vaikka rumpuna. Mutta perinteisemmin tätä kyllä kutsutaan ukuleleksi. Se on tämmöinen pikkukitara, mutta se ei kasva, vaikka sitä kastelisi vedellä ja kasviuutteilla. Se pysyy pienenä. Onpa upea. Minä tarvitsisin vähän pidemmän sellaiseen nauhan, että se pysyisi minun kaulassani. Mutta Johanna, voitko sä laulaa minulle sen suosikkibiisini? Täällä tullut Möhiläinen, niin Mehiläisestä. Minä haluaisin sen kuulla, kun se on minun suosikki, niin minä lähden jammailemaan. Hei, kiitoksia. Mahtava, kun annoitte ehdotukseksi Mehiläisen, koska se on tärkeä otus meille. Ja ensimmäiseksi annan tehtävä aina, kun kuulette sanan Mehiläinen, niin tehkääpä oikein semmoista surinaa. Kokeillaan. Mehiläinen. Hyvä, sieltä tuli surina. Kehviläinen. Eiku, Mehiläinen. Mahtava, juuri noin. Ja nyt laulaan, lurautan tästä. Minä tykkään rouskuttaa kasviksia ja syödä marjoja. Mutten voi väittää, että niitä kasvaisi minun ansiosta, vaan kukat ja kaikki kasvit, otus tää saa kasvamaan mehiläinen. Mehiläinen. Mehiläinen, mehiläinen. Joo, se pikku pörjäinen levittää siitepölyistä sinne tänne. Kasvattaa metsät nää. Ja kaikki kasvit ja kukat, se pölyttää. Se onkin tärkeää, mehiläinen. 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 Sille serenadi lauletaan mehiläiskielellä. Moikka lehmä. No hei hei.
Täältähän kuului musiikkia. Minä niin tykkään musiikista. Tiedätkö, mikä sopii musiikin kanssa hyvin yhteen? No, Kuulis vitsihuumori. Täällä huumorin elämä. Hyvää päivää kaikille. Tai huomenta. Saisinko minä nyt kertoa muutaman vitsin? Mitäs mieltä olette? Täältä pesee. No niin. Tiedättekös, mikä on... Ai miksi? Niin aihan se meni. Miksi koira on fiksumpi kuin ihminen? Tietääkö joku? Sieltä tuli. Niin, mitä? Ei tiedä kukaan. No niin, mutta minäpä kerron. Koska koirat eivät tallaa ihmisen kakkaan. Muu, muu. No niin, täältä tulee toinen. Mitä tapahtuu, kun elefantti istuu kirjan päälle? Tietääkö joku? ei! Minäpä kerron. Jännitys tiivistyy. Muu. No niin, tiedättekö, kun ne jalkapallokisat ovat tässä meneillään, minäkin niitä seuraan, mutta tiesitkö, että kerran mummu ja pappa pelasivat jalkapalloa ja pappa hävisi. Missä on pappa? Missä on pappa? Etsinnät jatkuu yhä. Missä oot, pappa? Minne hävisit? Muu. Muu. No niin, vielä muutama. Minä olen ihan vitsituulella, koska nyt tulee tällainen, että miksi sanotaan rosvoa, joka varastaa autoista rekisterikilvet? Tietääkö joku? No, minäpä kerron. Muu. Tietenkin kilpikonnaksi. Muu. Muu. Ja vielä tulee. No niin, kuka tietää, miksi dalmaattialaisella on pilkut? Koska olisi ihan höpsö, jos siinä olisi kysymysmerkit. Muu. Ja no niin, vielä yksi. No niin, miten jänis istui maassa? Tämä on helppo. Kuka tietää? No, torkkuen tietenkin. Leemä, sä oot ihan paras näitten vitsien kanssa. No niinhän minä olen. No niin, hyvää kesää kaikille. Minä menen Hyvää kesää. etsitään lisää. Hei hei. Hei. Leemä käy täällä aina meidän esityksessä väliin kertoo vitsejä tai melkein aina, koska sillä niitä riittää. Nyt varmaan yksi noista vitseistä jäi sullakin mieleen, niin kerro se sitten eteenpäin. Jos se, mikä oli paras, mun se dalmaatialaisvitsi esimerkiksi toimi aika hyvin. Hei, tässä vaiheessa niin meillä on kohta luvassa pienet kisat. Nimittäin tänä kesänä on Tokiossa olympialaiset, eli ne on ne sellaiset kisat, missä erilaiset urheilijat tekee niiden parhaita suorituksia, juoksee, heittää keihästä, hyppää, mitä ikinä sattuukaan, niin niitä siellä olympialaisissa tehdään. Mutta eipä kuulkaa mitään, sain juuri tiedon korvanappiini, että myöskin tänä kesänä täällä Impro-palloilua areenalla on luvassa olympialaiset. Ja tätä varten me ollaan pyydetty teiltä erilaisia kesätekemisiä, ja tällaisesta kesätekemisestä tulee nyt sitten olemaan olympiakilpailut. Meillä on täällä Impro-palloilua areenalla 2 viime vuoden mestaria tästä aiheesta kilpailemassa, mutta nämä mestarit tällä kertaa, koska ollaan tällaisessa etäajassa, niin haastaa myös siellä kotona, tai missä ikinä oletkaan, mökillä, mummolassa, missä vaan ootkin, niin osallistumaan tähän kisaan. Eli jos oot nyt seisomassa jossain, niin istumassa jossain, niin kannattaa seistä tai ottaa vähän tilaa. Voi tehdä myös penkiltä. Tämä koskee kaikenikäisiä, nimittäin näissä olympialaisissa saa osallistua kuka tahansa. Ja nyt kesätekeminen on, mikä se on? Se on ötököiden tutkiminen. Eli nyt pitää tutkia ötököitä, tällä lailla näin. Ja kun mä sanoin, että kisa lähtee, niin jokainen lähtee sitä ötököitä tutkimaan omalla tavallaan. Ja tässä olympialaiskisassa arvostellaan taiteellisuus sekä vauhti, että niin monta ötökkää kuin on löytänyt, niin se on tässä arvosteluperusteena. Eli ei muuta kuin ottakaa välineenne käsiin, ja kun lähtölaukaus lähtee, hetkinen, meillähän on täällä siis viime vuoden hopeamitalisti ja viime vuoden kultamitalisti, meillä on siellä possu viime vuoden hopeeta. Kerropa possu ennen kuin lähdetään tähän skabaan, että millaista oli viime vuonna ötököiden tutkiminen? Oikein mukavaa.
taisin syödä muutaman, niissä on proteiinia. Ahaa, okei, sinulla on semmoinen taktiikka. Millä metodilla lähdetään tämänvuotiseen kisaan sitten, possu? Olen syönyt rahkaa 170 kiloa joka päivä, eli proteiinia hauiksella mennään voimalla. Kyllä. Possullahan on ollut tapana se, että hänen voimansa on erittäin hyvä ja myös ötököiden löytäminen, mutta taiteellisuus on ollut se, mikä aiheutti tämä hopeamitalin viime vuonna, mutta nähdään, onko se parantunut tänä vuonna. Onhan hän ottanut etätunteja teatterikouluista. No, mutta sitten meillä on viime vuoden kultamitalisti Pupu siellä. Tervepä Pupu. Millä fiiliksillä lähdetään skabaa? Kyllä, minulla on hyvin itsevarma fiilis, sillä olen harjoitellut hyvin paljon. Olen erikoistunut tällaisen loikkimistutkimiseen, että tuolla vaikka menee semmoinen murhainen, niin minäpä hyppään sen perään ja katson, että minkälainen murhainen oli. Oliko sokerimurhainen vai kenties kusimurkku? No näin justiinsa, niin kuin sanotaan, mutta tässä täytyy kertoa nyt siellä kotikatsojille pieni knoppitieto, nimittäin toissa olympialaisissa, eli siis milloin se nyt sitten olikaan 4 vuoden välein, niin Pupulla kävi pieni möhlä. Hän nimittäin käytti tätä arvostettua loikkatekniikkaansa, ja hän vahingossa siis hyppäsi niin pitkälle ylitte, että missasi kokonaisen muurahaispesän. Ja tämä aiheutti sen, että hän putosi tuolloin 4. sijalle. Mutta ei se mitään, hallitseva mestari on siellä kultasijalla, ja nyt siellä kotona on myöskin aikamoinen joukko kovia haastajia. Siellä on Paavoa ja Noa ja Lenniä ja Bellaa, jotka on aivan valmiina Ötökän tutkimuskisaan, joten nyt me nähdään, että lähtölaukaus on lähdössä ja sieltä valmistautuvat ottavat lähtöasennon ja käynnistyy vuoden 2021 olympialaiset Ötökän tutkimisesta ja lähtölaukaus! Siellä lähtee Pupu itse varmalla touchillaan kiikarit kädessä etsimään isompia ötököitä. Possu on nähty jo. Possulla on tämmöinen niinku tsäkäote, eli hänen taktiikkaansa on se, että hän huitoo vähän niin kuin etelänmies Lapissa ja ottelee sieltä mitä sattuu ja pienet piruetit pistää siihen väliin. Mutta mitä tekee Noa ja Lenni? Siellä on itse varmaa menoa. Entäpä Jesse? Jessellä on kova taktiikka. Jesse kikattaa. Selvä Jesse. Sekin toimii sillä lailla, voi houkutella hyttysiä luoksi, kun kikattelee oikein tosi paljon. Pupu on nyt löytänyt jotain, Pupu on taas kultamitali silmissä, hän näkee jotain hämmentävää, onko se 1000-jalkainen? Kyllä, Pupu tietää, että tämä on aikamoinen hyvä valttikortti tähän näin kultamitali, joten Possu on aivan, siellä vetelee välissä jo jotain mustikan kukkasia, kun hänelle tuli nälkä. Nyt Possu pitää ottaa siellä kiri, että päihittäisi tuon 1000-jalkaisen löytämisen ja Possu ottaa piruetin suoraan perhosia, sieltä löytyi perhosia. Kuka johtaa tätä on vaikea sanoa, nimittäin näissä olympialaisissa tässä annetaan jälkikäteen löytö, vauhti ja taiteellisuuspisteet, mutta mitä tekee Jesse? Jesse on löytänyt jotain, sieltä löytyy mielikuvitus, koppa, kuoriainen, kultainen sellainen, aivan mieletön saavutus. Nyt alkaa loppukiri lähestymään. Pupulla on kädessään jotain, me emme nähneet täältä selostustudiosta, mitä se on, mutta nyt näyttää Pupu siltä, että mitali kiiltää silmissä, mutta Possu kaivelee jotakin, ja hän aikoo siis syödä. Hänelle tuli taas nälkä, no Possulla on välillä nälkä, ja se on hyvä syödä, ettei lopu voimat kesken, mutta sitten alkaa kello laskeutua kohti nollaa, ja kiire tulee 3, 2, 1. Ja maali! Mikä ottelu. Täytyy sanoa, että täältä selostuskopista näytti siltä, että tuolla kameran toisella puolella on ollut aikamoista toimintaa, mutta hetkinen. Nyt näyttää siltä, että tuomarit näyttää punaista korttia. Mitäs siellä? Onko käynyt klassinen diskaaminen eli diskvalifireeraminen? Eli katsotaan, kenelle tulee punaista korttia ja mistä syystä. Punainen kortti heiluu Possulle. Mitä on tapahtunut? Katsotaanpa tämä hidastuskuvana, mitä on tapahtunut Possulla tuolla kisassa. Mikä on ollut tämä moksulainen Possu, eli hän siellä huitoo ja näyttää siltä, että hän ottaa sieltä omista varastoistaan ötököitä, eli huijannut. Kiitos hidastuksesta, eli Possu on huijannut tuonut omat ötökät mukanaan, mikä on ehdottomasti kiellettyä, eli tuomarit näyttää, Possu on ulkona tästä kisasta, mutta hetkinen, toinenkin punainen kortti viuhuu.
Kenelle ei kai vaan Jesselle vai onko Paavo huijannut? Katsot, ei, kyllä se on Pupulle. Se on Pupulle, mitä Pupu on tehnyt. Jaha, katsotaan Pupun taskut, tullaan tarkastamaan, ei kai siellä ole porkkana dopingia. Katsotaan, onko Pupu vetänyt aivan. Kyllä, ennen kisaa ei saa syödä liikaa porkkanoita, koska niistä saa vitamiineja. Ja näin se on totta. Pupu on diskattu myös, mikä tarkoittaa sitä, että tuomaristo julistaa Paavon, Noan, Lennin, Bellan, Emmin, kaikki muut voittajiksi. Kultamitali lähti sinne toiselle puolelle, ei muuta kuin suuret aplodit. Onneksi olkoon, olette impropalloilua Ötökän tutkimusolympialaisten voittajia. Hieno saavutus. Vitsi mitkä kisat. Mut tuli siis melkein hiki ja mä en oo edes osallistunut tähän kisaan. Vai mitä? Moikka! No olipas kova kisa ja näinhän se on. Ei saa mitään vilunkipeliä siellä pitää, vaan rehellisesti kaikkensa yrittää. Mutta ei nämä meidän kesäkisat nyt niin vakavia tietenkään ole. Hei! Toivoimme yhtä sanaa tänne, josta saisimme kuulla tarinan. Kohta tänne tuleekin tarinan kertojat. Nähdään oikein joku kohtaus kesäisissä maisemissa. Ja katsotaanpas, hei, tarinan aihe tulee olemaan tuore pulla. Ja sieltä onkin tullut meille 2 tarinan kertojaa paikalle ja aihe on tuore pulla. Käynnistän kohtauksen naps. Minäpä olen juuri syönyt lämmintä maitoa ja sen kanssa pullaa. Pitikin sanoa, että pitkästä aikaa vanha tuttu Murri Mirrinen. Ei vaan, Vako ja Veikkonen. Minä mietin, että missähän kaikki tuoreat pullat näiltä seudulta on, mutta sinä olet juonut maidot. Minä olen juonut lämmintä maitoa ja olisin halunnut pullaa kyllä, mutta en tiedä minne on joutunut kaikki pullajutut. Aivan. Oletko sinä, Vako ja Veikkonen, nähnyt niitä? Minäkö? Minä olen luotettava Vako ja Veikkonen, en ole missään nimessä käynyt mummun pihalla ottamassa sieltä terassilta tuoreita pullia. Mitenkä minun tarkka nenäni kuitenkin haistaa sokeria, voita, vehnäjauhoja? Mistä voi tämä tuoksu tulla? En tiedä. Kuulostaa aivan mummun vaarin reseptiltä, sillä vaari kuulemani mukaan leipoo kylän parhaat pullat ja tarjoaa niitä aina mummille, mutta minä en tiedä niistä mitään. Kuulehan, Mistä lienee? Vako ja Veikkonen, minä satuin kyllä tässä yhtenä yönä kävelemään mummon talon katolla ja satuin näkemään tuollaisen mustan hatun pensaassa. Tiedätkö sinä siitä jotain? Olisiko jollain samanlainen hyvä tyylitaju? Niin, ja saatoin nähdä myös tuollaisen mustan naamion vilahtavan katulampun luisteessa. Se oli varmasti joku ninja. Ehkä se Ninja Go, ne tykkää pullasta, ne syö pelkästään pullaa. Avaapas suusi, Vako-jäseni. Ei aukea enempää, olen syönyt liikaa purkkaa. Ei aukea leuka. Se olit sinä, Vako ja Veikkonen. Minne olet laittanut kaikki pullat? Söitkö suureen suuhusi? Mutta noin niin, söin 6 pullaa, kun oli pakko, kun on niin vaarin leipomat pullat on niin kovin hyviä ja mummo oli laittanut mehua ja marjakeittoakin vielä. Voi sinua, nyt saat kyllä rangaistuksen. Siellä on tulossa lapsenlapset kylään ja pullaa ei ole jäljellä. Nyt menet äkkiä leipomaan sinne tai tulee
tupen rapinat. Selvä! Minä lupaan, että en enää koskaan vie toisten pullia, vaan leivon ne itse. Hyvä. Ja tästä lähtien... Murri, Hmm? en osaa leipoa. No kuulehan. Minusta tuntuu, että jos kiltisti kerrot, että mitä tuli tehtyä, niin pappa sinua opettaa. Ja minä voin tulla siihen kuistille makoilemaan ja katsomaan, että kaikki sujuu hyvin. Me osaan vähän kissan kieltä. Kiitos Murri. Mutta täytyy muistaa, että ei saa ottaa toisten pullia. Vaikka Ei ilman lupaa. Jos kysyy kauniisti, niin varmasti pappa olisi sinulle antanut pullan. Onko saada vähän lämmintä maitoa? Pullien kanssa saat. Minä voin tuoda. Kiitos paljon. Nähdään sitten vaarilla. Nähdään vaarilla. Hei, mahtava, näinhän se on. Ei niitä toisten herkkuja saa mennä natustamaan omin luvin, mutta sitä kokkailua voi harjoitella. Ja se, mikä on tärkeää, tuossa olikin puhetta, kiitoksia kun olette antanut ihania aiheita, niin se uiminen. Nyt on järvet ja meret ja joet jo mukavasti lämmennyt, niin otetaanpa semmonen lopputanssi, johon otetaankin uimaliikkeitä. Siellä saattaa tulla tämä tuttu. Tiedätte mikä se on? Teepä siellä kotona oikein supernopea kissaa. Voi olla koiraa tai myyrää ja muita liikkeitä, mutta myös ne 2 tämän kesän huippu-uutuutta. Kirahvi, uinti, näytätkö olla juuri noin? Ja sitten pöllöä. Noin. Täältä lähtee musiikki ja ei muuta kuin teette niin kuin mekin ja ootte ihan kuin peilinä meille, niin kyllä saadaan mahtavat harjoitukset uimareissuja varten. Impro-palloilua toivottaa ihanaa kesää kaikille. Nähdään taas elokuussa.